Siljola, zie mooi. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Topi. Näytä sun hampaat. Mostra tus dientes. No kyllä sieltä vähän pirkistää. Hei! Ui! Ui! Ui kun on hauskaa. Voilà, hacemos caminar, ven. Sí, vamos a caminar un poquito. No, para. Bueno, acá. ¿Nani? ¿Listo? Sí. Ajá. Voiko tää on hauskaa tää kävely? Voiko tää on hauskaa tää kävely? Oi että kun on niin hauskaa tää kävely. Topsu! Kato kameraan! Kato kameraan! Wow, kun sä kävelet hienosti. Oi, kun sä kävelet hienosti. Uhu. Uhu. Wow. Mitä siellä, mitä sä kattelet? Jotain kukkapenkkiäkö? Oho. Oh. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Mitäs teet? Topsu. Papaparappa. Topias. Sä et oo vielä puhunut oikein mitään kameralle. Miksi et sä oo puhunut kameralle? Topi, hei! Hei! Haluaisitko sä nauraa vähän äitille ja katso kameraan? Hei! Juu, nami nami, mikä ihmeen köysi tässä nyt on, mikä pitää mua pystyssä. Näytetäänpäs. Mä menen vähän kauemmas, niin näkyy paremmin. Mä makoilen tässä maassa, jee jee. Aha. Nyt se tuli tällaista. No haluatko sä kontata tänne äitin luokse? Nyt. Tere tulemasta Tallinki. Mitä sä teet? Mene pois sieltä. Aha, no niin, sä oot niin nopea kuule. Mennään tässä vähän kauemmas, niin tuoksa mun luokse tänne.
Oota. Hei! Hei! Tovi, tovi! Tovi, tovi! Hui! Hei! Wah! Topi, topi! Mitä sä yrität tehdä? Mitä sä yrität tehdä? Noniin, hei hei!